Minä olen Antti Pietilä ja tämä on Menestystä etsimässä podcasti. Tänään puhutaan siitä, miten yritys viedään pörssiin. Puhutaan myöskin SaaS-yrityksistä, ylipäätänsä SaaS-bisneksestä. Minulla on siitä keskustelemassa Heeroksen ex-toimitusjohtaja Matti Lattu. Tervetuloa podcastiin, Matti. Kiitoksia ja kiitos kutsusta. Sä voisit kertoa pikkasen taustasta, jengi pääsee kiinni, mutta ehkä voisit aloittaa kertomaan pikkasen Heeroksesta. Heeros meni... Milloin te menitte pörssiin? 2016 syksyllä. 2016. Sä oot tavallaan siellä niin kuin alkuperäistiimiä, tietynlainen co-founder, jos näin voisi sanoa, siinä ja vedit mitä? Yli 10 vuotta? Joo, melkein 13 vuotta toimitusjohtajana. Joo, pitkä kaari siinä ja sitten menitte pörssiin, sano vielä se luku. 2016 syksyllä. Jossain 5 miljoonan liikevaihdon suurin luku, piirtein, sitten niin kuin pieni. Hyvin pieni pörssiyritys. Kyllä, ja siinä suhteessa niin kuin verraten mahdollinen monellekin tässä yleisössä olevalle tavoitteena. Joo. Ja ne, jotka Heerosta ei tunne, niin kysymys on taloushallinnon softaa tekevästä yrityksestä. Kyllä, sähköisen taloushallinnon yritys. Eli Heeroshan lähti aikoinaan ostolaskujen käsittelystä liikkeelle ja siitä sitten laajennuttiin myyntilaskuihin ja kirjanpitoon. Ja palkanlaskenta tuli yritysoston kautta 2015 mukaan. Mutta sähköisen taloushallinnon ratkaisu. Ei mikään seksikäs startuppi siinä mielessä, siis yritän sanoa taaskin niin kuin semmoinen, johon on helpompi samaistua. Rationaalista softaa alalla, jossa on paljon kilpailua ja myöskin pitkään toiminut firma. Et siis. Joo, kyllä. Heeroshan perustettiin vuonna 2000, että ei tosiaankaan nyt siinä suhteessa mikään startuppi enää oltu. Ja tosiaan toimiala on varsin perinteinen ja tämmöinen konservatiivinen, ja sehän pitää huomioida, että talous- ja palkkahallintohan myös niin kuin säädellään aika paljon, että siinä on vaikea tehdä mitään semmoista täysin mullistavaa keksintöä, koska lait ja asetukset ja erinäköiset määräykset määrittelee sen, että sun pitää alvit vaikka maksaa kerran kuukaudessa, niin siinä on vaikea keksiä mitään niin kuin täysin, mikä kääntäisi sen kokonaan päälailleen sen homman. Ja sitten samaan aikaan, tuppaa ole aika paikallisia, eli Suomessa kyllä, on suomalaiset ja ruotsalaiset. Ja siellä ei ole vaikea löytää sellaista innovaatiota, jolla pystyisi niin kuin tekemään niin kuin mielettömän hypyn esimerkiksi kansainvälistymiseen muuta kuin hittaalla asemataistelulla. Joo, kyllä. Nyt Euroopassahan on yli 11 000 eri ERP-järjestelmää käytössä, eli ne on käytännössä myös taloushallinnon järjestelmiä siinä samalla, että se kertoo vähän siitä pelikentästä. Siellä on tosi isoja toimijoita, lähdetään SAPista, sitten tullaan tämmöisiin käytännössä ilmaisiin teessä itse softiin, että laidasta laitaan löytyy. Kyllä se on juuri näin, että ne on paikallisia softia, on harvoja, mitkä on päässeet edes niin kuin useampaan maahan, ja se on erittäin sirpaleinen se kenttä. Sitten tuolla alallahan tilitoimistot on isossa roolissa, ja tilitoimistokenttä on myös hyvin sirpaleinen Suomessa kuin muuallakin, että siellä on muutamia isoja toimijoita ja sitten on paljon pieniä yrityksiä. Kerro vielä vähän itsestä, sen lisäksi, että sä oot vetänyt pitkään softafirmaa ja nyt hetken hengähdystauolla, sä oot myöskin urheilija. Joo. Aloitetaan siitä urheilusta, eli tosiaan judoa olen harrastanut oikeastaan koko ikäni ja 90-luvulla sitten ihan tosissaan yritettiin tuonne kansainväliselle huipulle ja sanotaan, että tänne Euroopan huipulle tai huipun tuntumaan sitten pääsinkin. Tosiaan judoa harrastan edelleen, nyt käytännössä sitten itse harrastelen ja sitten valmennan tuossa Porvoon Sirokavassa muutamia junioreita. Mutta mä oon koulutukseltani materiaalitekniikan diplomi-insinööri. Mä oon tehnyt diplomityön teräksen valmistuksesta, teräksen karkasivisen mallintamisesta ja oikeastaan vähän sattuvalta ajauduin tänne niin kuin taloushallinnon puolelle. Mä oon aina ollut kiinnostunut tietotekniikasta ja ohjelmoinnista sitten vaan erinäisten sattumien kautta niin päädyin tosiaan Heerokselle töihin alkuun ohjelmoijaksi ja sitten toimitusjohtajaksi. Ja en ole tosiaan varsinaisesti mikään taloushallinnon ihminen, mutta tietysti siinä kun on vuosia ja vuosikymmeniäkin teki niitä hommia, niin kyllä sitä sitten alkoi reskontristakin ymmärtämään yhtä sun toista. Ja ainakin asiantuntivasti pystyy puhumaan asioista. Kyllä siis taloushallinnon ymmärrys on jokaiselle yrittäjälle jossain määrin niin kuin pakollinen ominaisuus. Kyllä. Lähdetään liikkeelle sitten pörssitarinasta. Ja käydään sitä läpi, mennään sitten vähän tuohon SaaS-puoleen ja yleensä tähän niin kuin as a service-bisnekseen ja sen erikoisuuksiin, koska yksi semmoinen
tarina tai aihe, mikä mua kiinnostaa. Mä oon yhden esityksen sulta nähnyt, niin sä kerroit siinä, kuinka haastavaa oli silloin sijoittajia opettaa ymmärtämään, että miten nämä service-bisnekset tai tilaustalousyritykset toimivat, koska niiden talousmatikka on toisenlaista kuin perinteisten yritysten. Ja talousmatikka ihmisenä, niin mä toivon sulta apua, että autat selittämään yleisölle, että mikä tässä on niin vaikeaa, että jos joku tuolla nyt sitten niin kuin miettii, että joutuu hakemaan omaan firman sijoitusta tai on lähdössä sijoittajaksi tai näin poispäin, niin ymmärtää vähän, että miten tätä niin kuin väännetään rautalangasta vanhan rahan edustajien tai Kyllä. Mutta lähdetään siis, te olitte siinä tilanteessa, että teillä olikin niin kuin käytännössä piti ruveta miettimään sukupolven vaihdosta siinä mielessä, että toinen pääomistaja niin alkoi tulemaan takuaika loppumaan niin sanotusti. Eli oli aika päästä firmasta eroon eläkkeelle ja silloin teillä oli vaihtoehtoja. Siinä oli erilaisia vaihtoehtoja, eli tosiaan nyt mennään ehkä sinne vuoteen 2014 suurin piirtein, eli tosiaan tämän Heroksen pääomistaja ja perustaja Pekka Räisänen, hänellä on ikää sitten jo vähän enemmän kuin minulla ja oltiin oikeastaan siinä tilanteessa, että jotain piti alkaa tehdä, eli tavallaan Pekalla nyt sinänsä vaikka nyt ikää on, niin varmasti oli niin kuin toimintakykyinen ja näin, mutta kuitenkin niin tavallaan se, että firma alkoi kasvaa niin isoksi, että se on kahden ihmisen omistuksessa, niin se alkoi tuntua pikkasen. Asiakkaatkin alkoi kyselemään, että mitä te meinaatte tehdä. Ja me jouduttiin miettimään, että mitä tosiaan tehdään yritykselle, että mikä tämä jatkuvuus on. Meillä oli siinä kohtaa jonkun verran kiinnostuneita tämmöisiä kumppaneita. Ihan voidaan sanoa ehkä suoraan, että oli jo ostotarjouskin oli pöydällä, että oltaisiin saatu firma myytyä. Mut kuitenkin tuntui siltä, että on vähän niin kuin liian aikaista myydä se firma ja me oltiin pitkään tehty sitä työtä, saatu palkattua hyvä tiimi ja hyvät asiakassuhteet, niin tuntui siltä, että jos koko firma olisi myytynyt jonnekin isommalle talolle sitten, niin me oltaisiin ehkä vähän jouduttu pyörtämään puheitamme ja yritys oli mielenkiintoisessa vaiheessa. Meillä oli ensimmäisiä kansainvälisiä asiakkaita siinä ja tunnusteluita olemassa ja minustakin tuntui siltä, että ei nyt myynti ei ole oikea hetki, vaikka se taloudellisesti olisi voinut siinä kohtaa olla aika kannattavaa. Me tehtiin silloin 2014 semmoinen päätös, että lähdetään tavoittelemaan tätä listautumista First Noteen. Selvitettiin sitä alkuun pikkasen ja huomattiin, että se on liian aikaista Herokselle, että me ei silloin oltu siihen valmiit. Me tehtiin 2015 joukkorahoituskampanja Investorin kautta. Se myytiin semmoisena niin sanottuna pre-ipona, eli me kerrottiin, että on tavoitteena tämä listautuminen. Tietenkään ei voitu antaa mitään lupauksia, koska ei tiennyt, mikä tulevaisuus on, mutta saatiin se onnistumaan aika hyvin. Me saatiin joku 600 000 euroa siinä pääomaa ja sitten 2016 tehtiin se listautuminen. Eli käytännössä oikeastaan, kun se joukkorahoituskampanja loppui, niin melkein saman tien alettiin sitten valmistautumaan siihen listautumiseen. Miten se listautumisessa, huipulla pääomistajat myy jonkun verran vai mikä? No, Pekka myy jonkun verran, että mä nyt en ihan tarkkoja lukuja nyt enää itsekään muista. Mutta silleen niin kuin idea tasolla tässä on tärkeää. Pekka myy jonkun verran, että hänen omistus taisi tippua sieltä 60% 40%, että hän jäi edelleen ylivoimaisesti suurimmaksi omistajaksi ja pääoma saatiin vähän yli 3 miljoonaa euroa. Kuitenkin merkittävästi, kun ottaa huomioon yrityksen koko luokka. Kyllä, sen kun katsoo, että saatiin suurin piirtein puolet liikevaihdosta pääomaa, niin eihän sitä niin kuin millään muulla konstilla olisi voinut saada kuin tällaisella sijoituksella. Ja te ette ollut kuitenkaan niin mielettömän nopeasti kasvava yritys, joka tarvii mielettömästi rahaa, että siis siinä mielessä, että ollaan niin kuin parinkymmentä prosentin kasvuträkillä. Joo, siinä kohtaa mentiin semmoista noin parinkymmenen prosentin kasvuträkkiä. Meillä oli mennyt sillä lailla, että mehän oltiin jossain kohtaa tehtiin, oliko se 2014, niin tehtiin 4 miljoonan liikevaihdolla jo joku semmoinen vajaa 300 tonnia voittoa, kunnes sitten innostuttiin kansainvälisistä seikkailuista ja tilanne vähän muuttui. Mutta kyllä siinä selkeästi jo näki, me tiedettiin se itse ja numeroistakin näki, että kyllä tämä koneisto toimii, että kyllä kun se on niin kuin oikeassa moodissa, niin se tuottaa, vaikka tietysti ei nyt ollut mikään semmoinen räjähdysmäinen kasvuvaihe enää siinä kohtaa menossa. Kuin pitkä prosessi toi siis niin kuin työmäärällisesti oli, että tietenkin tuossa on tuonne kalenterikohdat, niin kuin, mutta paljon tuommoisia menee duuni? No,
Me sillä lailla, me oltiin se henkinen päätös tehty silloin oikeastaan jo 2014, mutta tämä itse projekti aloitettiin 2016 siinä heti alkuvuodesta. Ja siitä sinne syksyyn asti sitten tehtiin sitä. Ja käytännössä niin kuin päätös, no olisin totta kai voinut peruuttaa vaikka viime hetkellä, niin kuin nyt on nähty, niin listautuminen voidaan peruuttaa vaikka viime hetkellä. Mutta käytännössä siinä kohtaa, kun me oltiin niin kuin allekirjoitettu sopimukset, että lähdetään siihen työhön, niin se oli ehkä semmoista niin kuin huhti-toukokuuta. Et siinä kohtaa sitä olisi ollut sitten niin kuin vaikea peruuttaa. Ja ensimmäisen kerran taisi olla myös julkisuudessa niin kuin tieto, että tavoitellaan tosissaan listautumista, niin se taisi olla silloin, olisiko se ollut just alkukesästä 2016. Ja sitten mä en oikein osaa arvioida paljon siihen, meni niin kuin työaikaa, että meitä oli siinä minä ja meidän talousjohtaja, ketkä käytännössä tehtiin töitä meiltä. Sitten tietysti oli markkinointi-ihmisiä ja sitten meillä oli kumppaneita siinä, sitten, ketkä teki sitä työtä. Paljon tuollaisen menee kaistaa. Siis voin kuvitella, että niin kuin yrityskaupassa tiedetään, että jos sellaista neuvotellaan, niin toimitusjohtaja ei tarvitse paljon muuta työtä tehdäkään. Kyllä se niin kuin ehdottomasti meikäläisen niin kuin päähomma oli 2016. Että se oli niin kuin, totta kai mä nyt tein muutakin siinä, mutta kyllä se vei niin kuin yli puolet työajasta, kyllä voi sanoa näin. Ja se tiimistä vielä niin kuin muut. Tiimi sitten siihen lisäksi. Joo, meillä oli tosiaan Ernst & Young oli siinä sitten tämmöisenä neuvonantajana, että he teki paljon töitä, heillä oli aikamoinen tiimi siinä ja sitten Investor oli sitten tätä varsinaista niin kuin sitä myyntiä siinä niin kuin loppuvaiheessa. Voin myöskin kuvitella, että ei myöskään niin kuin ihan tuossa noin vaan pikkubudjetilla onnistu, että siinä on sen kuuluisia nimiä mukana, että sitä kannattaa sitä pääomaakin olla sen verran vapaana, että niin, voi avustajillekin maksaa jotain. No joo, kyllä siinä tyypillisesti näissä projekteissa kyllä siellä sitten niin kuin jokainen haluaa sen oman osuutensa. Joo. Ja tilinpäätösluvuista meiltä sen niin kuin näkee aika hyvin, mutta kyllä sen siitä voi niin kuin lähteä, että vähintään 10% siitä pääomasta menee niihin kuluihin. Niin tämmöisellä nyrkkisäännöllä, kun voi laskea. Niin. Mutta ne kulut menee niin kuin käytännössä jossain määrin riippumatta siitä, että päästäänkö sitten niin kuin maaliin asti. No totta kai sopimuksia voi tehdä erilaisilla systeemeillä, mutta että osa kuluista menee ja osa on sitten, riippuu tietysti minkälaisen sopimuksen teet, mutta että kyllä tietysti pystyt neuvottelemaan niitä niin, että se on myös riippuvainen siitä tuloksesta. Mutta kyllä siitä niin kuin jos joku suunnittelee tällaista listautumista, niin sillä nyrkkisäännöllä kun lähtee, että 10% menee vähintään kuluihin, niin kuin suoriin kuluihin sitten omat palkat ja muut tietysti päälle. Joo. Esimerkiksi mulla on kaverilla käynyt ulkomailla sille, ne on 2 kertaa niin kuin joutunut viheltämään aivan kalkkiviivoilla, kun pörssi no se on lyykannut siinä kohtaan, että ei ole niin kuin, ei ole, kun sä et koskaan tiedä, että mikä se tilanne on, kun sä alkuvuodesta aloitat, sä et tiedä, miltä se pörssi näyttää siinä kohtaan, että saat sen itse kaupaksi tavaraa no siihen hintaan, missä haluat luopua. Se on kyllä kallista, jos joutuu peruuttamaan, niin se varmasti maksaa. Niin ja toi on niin kuin vähän isommassa metropoleissa, että siellä myöskin ne asiantuntijat on luultavasti myöskin aavistuksen vielä kalliimpia. Kyllä. Ja kyllähän se tietysti pitää ottaa sekin huomioon, että listalla olokin maksaa jotain, että ei sekään nyt ilmasto ole, vaikka senkin kyllä aika tehokkaasti pystyy tekemään, mutta kyllä siinä ne pakolliset kulut, niin kyllä nekin varmasti semmoista, niin kuin, jos nyt sanotaan niin kuin noin 100 000 luokkaa, niin kyllä ne niin kuin minimissään sitä luokkaa on. Sinänsä niin kuin kohtuullisen kova kustannus kuitenkin koko ajan pyörittää sitä listoilla oloa. Se täytyy aika paljon suunnitella etukäteen, että pidemmälle, että siellä myöskin jaksaa roikkua. Niin, kyllä se on semmoinen kestävyyslaji, voi sanoa näin, että ja pitää tehdä pitkäjänteisesti työtä ja viedä sitä hommaa eteenpäin. Miten sitten, puhutaan vähän sitten, niin kuin luulet, jengen on jollain lailla helpompi hahmottaa se, tai ainakin mä tunnen sitä prosessia, että miten pörssiin mennään. Ja sen niin kuin asiantuntijoiltakin saat selville sen tietyt niin kuin vakiostepit. Mutta sitten kun sä oot siellä, niin mitä me tiedetään toki nämä niin kuin, tiedotusvelvollisuudet sun muut, jotka muuttuu olennaisesti siinä kohtaa. Mutta miten se vaikuttaa niin kuin toimitusjohtajan kautta yrittää niin kuin arkirutiiniin, että siihen asti sä oot ollut Kingin talossa ja riittänyt, kun te olette Pekan kanssa kulmahuoneessa sopinut asioista tai kahvin ääressä. No kyllä se juuri tuohon se niin kuin aika paljon vaikuttaa, että kun ajatellaan sillä lailla, että jos sulla on niin sanottu yrittäjävetoinen firma tai yrittäjä pyörittää sitä firmaa, niin päätökset pystytään tekemään aika nopeasti ja niin kuin sillä lailla teet päätöksen ja lähdet sitä toteuttamaan.
no, että tässähän tietysti tulee ulkopuolinen hallitus ja se toimitusjohtajan rooli kyllä muuttuu sillä lailla, että sä raportoit hallitukselle ja niin kuin aikaisemmin tosiaan. No, kyllä meillä Heeroksessa se hallitustyöskentely saatiin kyllä muutama vuosi niin kuin aikaisemmin semmoiseen kuosiin, että oli oikein hallitustyöskentely, mutta jos mennään siitä vähän taaksepäin, niin vaikka sinne 2010 vuoden tienoille, niin kyllä se oli juuri näin, että mä suurin piirtein soitin Pekalle, että olen ajatellut, että tehdään näin, ja Pekka pohti vähän ja sanoi, että no teepä sillä lailla, ja siinä oli päätös. Kirjataan tästä hallituksen pöytäkirjaa niin, tarvittua merkintää, niin, kyllä, että kyllä. Saadaan. Kyllä se niin kuin muuttuu, ja kyllä tietysti se niin kuin, vaikka mäkin olin ja olen edelleen iso omistaja Heeroksessa, niin kyllä se muuttaa myös sen tietyllä lailla, että siinä väkisinkin tulee vähän semmoinen niin kuin palkkajohtajan rooli, että vaikka niin kuin yritys on oma ja niin kuin tuntee vahvan kiintymyksen siihen yritykseen, mutta kyllä se niin kuin muuttaa sitä suhtautumista. Sitten on tietysti se julkisuuspuoli, mihin kannattaa myös niin kuin varautua, että vaikka nyt tietysti pieni yhtiö First Noteissa, niin ei nyt ole missään samanlaista julkisuutta saa kuin vaikka Nokian tai UPM:n asiat, mutta että kuitenkin kaikki asiat tulee julkiseksi ja sun on pakko raportoida ja kertoa niistä asioista ja sä oot periaatteessa koko ajan siellä niin kuin valokeilassa ja niin kuin screenattavana. Niin. Erityisesti silloin, kun olisi sellaisia uutisia, jotka sä et välttämättä haluaisi asiakkaiden tietävän. Niin, näin se on, että tavallaan se on kiva ottaa se julkisuus silloin, kun menee hyvin, mutta sitten se on myös pakko ottaa silloin, kun ei mene hyvin. Musta täysin olennainen asia tämä niin kuin jatkuvuus siinä, että se, että sä meet sinne, sulla on niin kuin se tavallaan hetken huuma, niin se on vielä todennäköisesti helppoa, mutta sitten kun tullaan siihen, että no, meidän pitäisi ensi kuussa tai ensi kvartaalissa seuraavassa, ja koko ajan lukujen pitäisi mennä parempaan suuntaan, paljon vaikeampi selittää sitä, että hei, me nyt ajateltiin investoida tulevaisuuteen ja me tehdään vähän turskaa tässä. Niin, niinpä, kyllä se näin on, että se siinä on mun mielestä, jos on lukenut tämän Risto Siilasmaan kirjan Paranoidi optimisti, niin siinä on hirveän hyvin kuvattu yritysmaailmaa tai yritystä, että se on niin kuin jatkuva peli, että se ei ole mikään jalkapallopeli, mikä loppuu 90 minuutissa, että se on tietty aika, vaan se on niin kuin jatkuva peli, että sä pelaat sitä ja tilanteet muuttuu, mutta se vaan jatkuu koko ajan eteenpäin, että se on mun mielestä hyvä ajatusmalli, että eihän se niin kuin vaikka se niin kuin siinä päivänä, kun päästiin soittaa kelloa siellä pörssissä ja se niin kuin kaupankäynti alkoi, niin tavallaan eihän se siihen päättynyt, vaan siitä se niin kuin jatkuu ja lähtee ja jatkuu eteenpäin, että se on hyvä pitää mielessä. Ja just näin, että se tavallaan se yrityksen tarina pitää myös saada niin kuin kerrottua, että jos tehdään turskaa, niin miksi tehdään turskaa, että onko tämä niin kuin tarkoituksellista ja koska se tulee korjaantumaan. Jos ei ole tarkoituksellista, mitä me tehdään, että homma lähtee korjaantumaan. Että näähän pitää sitten myös niin kuin pystyä kertoa ja viestiä, että miten tätä yritystä meinataan tästä viedä eteenpäin. Sitten kun tuollaisessa tilanteessa tekin olette pieni, hyvin pieni yhtiö, jolla käydään kuitenkin varsin vähän kauppaa, niin analyytikot niin kun jaksa juurikaan käyttää aikaa, niin sitten tavallaan viestintään tulee erityinen haaste siitä, että niin kun he voivat ymmärtää todella nopeasti asiat väärin, koska he ei jaksa perehtyä, mutta jos kysymys on sitä Nokiasta, niin silloin analyytikoiden välillä todella kova kilpailu siitä, että kuka tekee parhaan analyysin. Kyllä. Mutta näissä pikkufirmoissa niin ne on niin kuin... Niin, siellä on käytännössä nyt vaan yksi taho, kuka analysoi pikkufirmoja. Ja kyllä se ei ehkä sekään salaisuus ole, että siitähän joutuu maksamaan siitä analyysistä ja se on käytännössä pakko melkein ottaa. Joo, näin se tietysti on kyllä, että niin kuin ei se sitten varsinainen julkinen mielenkiinto on sit aika vähäistä tommoseen niin kuin First Note-yhtiöön. Joo, ja sitten just se viestintähaasteen tekee siinä, että kun sä mokaat sen yhden, se jengi ei tajua, niin sulla on vaan se yksi chanssi kertoa siitä. Kyllä, joo, juuri näin. Ja se mikä on kanssa tietysti se, että ne aikataulut, että kun niistä on pakko pitää kiinni, että meidänkin Heeroksella, kun me käytiin alkuun se lista läpi, että pystytäänkö me, että voisiko Heeros olla julkisessa kaupankäynnissä oleva yhtiö, niin me katsottiin, että meillähän on, jos me noudatettaisiin omia ohjeitamme, niin me oltaisiin sellainen. Mutta kun aikaisemmin niistä on voinut lipsua sitten, että jos joku on sairaana, niin no okei, siirretään sitten, ei tehdäkään raporttia tällä viikolla listoilla, kun olet, niin se on pakko tulla sinä päivänä, kun se on luvattu. Joka tarkoittaa sitä, että siellä täytyy olla redundanttisuutta siinä operaatiossa. Täytyy olla, joo, kyllä. Ne kustannukset tulee jo siitä, että sulla on tavallaan niin kuin, no,
tekninen, kun ymmärretään, että jos sulla on vaikka raidi, sulla on kaksi kovalevyä, niin sä niin. saat vain yhden kapasiteetin, niin, mutta tuplaamaan niin, on kyllä, vähän sama juttu, kyllä, että sulla vähän, joutuu olemaan vähän niin kuin ylimääräistä. Joo, joo, vähän näin ja just semmoista, että just silloin kyllä niin kuin, kun oli nämä vaikka tulosjulkaisuajat tulossa, niin tietää, että on pakko varata kalenterista aikaa, joo. ihan vaan blokata kaikki muut pois, että varmistetaan, että ne tulee tehtyä. Mutta teillä on yksi etu, että ainakin osasitte käyttää softaa. No joo, joo, kyllä, että joo, ja eihän siinäkään siis sinänsä, niin kuin, sehän pakottaa toisaalta myös ne hiomaan ne prosessit joo. semmoisiksi, että ne niin kuin rullaa ja sieltä otetaan ne, niin kuin ne manuaalitoimenpiteet pois mm-hmm. Ja tota, että kyllähän se niin kuin myös tavallaan se niin kuin, esimerkiksi se DD tai kun listaudutaan siihen tehdä niin kuin DD ja tämmöisiä, niin kuin myös hioa sen prosessin semmoiseksi, että kaikki asiat myös toimii. Joo, ja niin kuin tosiaan teillä on niin kuin tuossa suhteessa poikkeuksellisen hyvä tilanne, koska se on jossain määrin teidän domeinia ja lähtökohtaisesti. Niinpä, joo. Teillä on niin kuin todennäköisesti sisäiset prosessit ollut verraten lähellä parhaita käytäntöjä ja teknologiaa ja siihen tuki ja niin poispäin. Te olette tehneet sisäisesti paremmin kuin keskimäärin teidän asiakkaat. Niin kuin parhaat asiakkaat tekee, koska se on ollut osa tavallaan sitä tuotekehitystäkin, no, kyllä siinä, joo, voisin kuvitella. Joo, kyllä siinä näin on, että kyllähän tietysti nyt ehkä nyt sen verran voi Heroksen tuotteitakin mainostaa, että sehän on myös lähtenyt siitä, että sähköinen arkisto toimii tämmöisenä niin kuin yrityksen hallintomappina, että siellä on kaikki aineistot ja mehän saatiin listautumisessa siitä oikein maininta tältä meidän neuvonantajalta, että ei tarvittu mitään edellistä dataruumia, että me pystyttiin käyttämään Heroksen omaa softaa dataruumina, että me ei tarvinnut hankkia siihen mitään erillistä, että tuota... Tarkoitin, että teillä oli jo ne prosessit kunnossa, että teillä oli niin kuin siinä suhteessa niin joku toinen yritys, niin sillä on luultavasti paljon pidempi matka päästä sille talousraportoinnin ja kyllä, tasolle ja nämä dataruumit sopimukset ja muut. Ja kaikki niin. tämmöiset hallituksen kokouspöytäkirjat ja kaikki muutkin, niin nehän pitää olla tallessa, että sehän on, no, yrityksen muutenkin kannattaisi valmistautua siihen, että jos tulee DD, niin me pystytään se tekemään, niin siihen kannattaa kyllä niin kuin panostaa, vaikkei vielä tietäisikään, että mikä se yrityksen niin kuin lopputulema tai tullaanko listautumaan, tullaanko sitä yritys koskaan myymään, niin kyllä se niin kuin kannattaa siihen moodiin ajaa se joo. yritys, että me ollaan valmiit sitten, jos se hetki jonain päivänä tulee, koska sitten se on vaikeaa, että sä oot pyörittänyt yritystä 20 vuotta ja aletaan keräilemään, että missä ne olikaan ne paperit. Niin. Löytyykö meiltä paperit siitä, että meillä on sen IPR kunnossa kyllä, ja just, mistä meillä löytyy tavaramerkki. No, osa löytyy rekisteri, mutta just nämä niin kuin sopimukset, työsopimukset, kyllä. No, hankintasopimukset usein vielä löytyy vähän helpommin, mutta yllättävän usein softafirmoille ei löydy dokumentaatio siitä, että omistaako ne oikeasti oikeuksia siihen softaan. Niin, kyllä, joo. Et työsopimukset ehkä löytyy, mutta sitten on käytetty jotain projektifirmaa apuna ja joo. se on jonkun kovalevyn nurkalla se sopimus, kuka ei tiedä missä. Niin, kyllä, kyllä sitä varmaan kaikenlaista sitten näkee, kun pyörii yritysten kanssa. Niin. Olen kuullut näissä niin kuin yrityskauppakoulutuksissa kauhutarinat softa-alalla just siitä, että kun ei olekaan niin kuin, tavallaan se erityisesti niin kuin esimerkiksi IPR:n osalta, niin on alihankintasuhteita joo. tai muita, joita ei ole niin kuin kunnolla dokumentoitu tai on puutteellisesti dokumentoitu, mihin, kenellä on tekijäoikeudet. Ja niin, kyllä. Sitten kun sä oot myös firmaa, niin ostaja kiinnostaa aika pirusti kyllä. se, että ostaako se niin kuin markkinointiyrityksen, jolla ei ole oikeuksia vai? Joo, ne on aika kalliita mokia sitten, mistä maksetaan sinä päivänä, kun sitä yritystä myydään. Että kyllä noi kannattaa pistää kondikseen. Ja sama listautuessa, niin kyllä niin kuin osakkeita ostava tai merkitsevä, niin on kiinnostunut siitä, että mitä se ostaa, että ostaako se semmoisen firman, joka omistaa sen softan vai onko esimerkiksi myyjillä niin jossain se IPR:t omistava yritys. Niin, kyllä. Luxemburgissa piilossa. Joo, kyllä. Joo, kyllähän tuossa niin siihen listautumisprosessiin sinänsä, jos mietitään, että mitä siinä tapahtuu, niin siinähän iso osa on tämä DD, eli due diligence-tarkistus, että minkä sitten tekee ulkopuolinen taho. Että siinähän kyllä käydään kaikki läpi ihan yrityskauppaa vastaavalla joo. tasolla, että kaikki kyllä käännetään ja jos joku puuttuu, niin se sitten on pakko kaivaa. Että. Ja ehkä jopa vielä astetta tarkemmin, koska se tilaaja ei ole suoraan se ostaja. Kyllä, siellä ei voida säätää sitä rimaa, vaan tilintarkastusyhteisö on sitten vastuussa siitä, että se on tehty kaikin puolin kunnossa suhteessa niihin niin kuin yleisöön, jotka tulevat merkitsemään tai ostamaan niitä osakkeita. Niin, hehän eivät tiedä siitä yrityksestä mitään. He on täysin sen markkina- tai sen niin kuin informaation varassa, mitä siinä listautumisessa annetaan. Että,
Että kyllähän siinä suhteessa se on niin kuin hyväkin, että se prosessi on niin tiukka, koska ihan sama, että jos sä ostat jonkun yrityksen osakkeet, niin et sä tiedä siitä mitään välttämättä siitä yrityksestä. Näin on. Ja yrityskauppaa tehdessä ostaja niin kuin todennäköisesti tuntee toimialan ja yrityksen saattaa olla kilpailija tai jotain muuta. Että sillä on niin kuin paljon asioita, joiden kautta se voi kuitenkin tarkistaa, että ollaan nyt samalla tontilla, mutta tuollaisessa niin ostaja ei tiedä mitään. Niinpä. Se joutuu luottamaan ihan täysin siihen, että joku yhteisö on tehnyt sen duuninsa kunnolla. Niin voi kuvitella, että se tehdään vähän niin kuin astetta tiukemmilla kriteereillä kuin yrityskaupassakaan. Kyllä, kyllä. Miten se sitten, niin jos ajatellaan ihan puhtaasti fiilistasolla, niin kun ajatellaan yrittäjää, niin aika monet asiat on kuitenkin fiiliskysymyksiä. Minkälainen tunteiden vuoristorata toi projekti oli että no, kyllä se tietysti siis niin kuin, totta kai puhutaan pörssilistautumisesta ja pörssimaailmasta, niin tavallaan puhutaan oikeastaan pelkästään vain numeroista, mutta kyllä siinä se fiilis oli vahvasti mukana. Et kyllä se meillekin, niin kuin kerroin tuossa alkuun siitä, että pohdittiin firman tulevaisuutta ja sitä, niin kyllä se sitten oli vahvasti myös semmoinen niin kuin fiilis, että hei, me halutaan kuitenkin, että nimi Heeros pysyy ja yritys jatkaa eteenpäin, ja se vahvisti sitä fiilistä. Henkilökohtaisesti tietysti tavallaan sehän oli iso haaste, että pystytkö viemään tämän firman tuonne listoille. Ja en ole itse esimerkiksi niin kuin aikaisemmin missään, tuun ihan virkamiesperheestä ja näin, että ei ollut niin kuin minkäänlaista kokemusta eikä kosketusta tähän maailmaan edes opiskeluiden kautta tai muuten. Et se oli tavallaan myös, niin kuin, että uuteen maailmaan pystynkö me tekemään sen homman. Et kyllä mä otin sen myös semmoisena niin kuin haasteena vahvasti. Ja että fiilikset meni kyllä sillä lailla niin kuin aika laidasta laittaa. Mulla oli siinä vähän hankaluuksia, että äiti kuoli siinä keskellisen listautumisprosessin, että sitten hetken aikaa joutui miettimään, että mitä tässä tehdään, mutta sitä projektia oli pakko vaan sitten jatkaa, että fiilikset meni siinäkin suhteessa vähän niin kuin laidasta laittaa. Mutta kyllä mä otin sen semmoisena niin kuin henkilökohtaisesti myös semmoisena niin kuin haasteena ja vähän niin kuin näytön paikkanakin, että pystyy sen homman tekemään. Urheilijana pääsee sinne niin kuin kisoihin niin, mukaan. Niinpä. SM-kisoihin sieltä maakuntasarjasta. joo, että näin. Että ei ehkä vielä NHL, mutta SM-liiga on nyt kuitenkin. Pääsee tuonne New Yorkiin, niin sitten ollaan. Joo, kyllä. Että siihen pitäisi vielä päästä sitten päälistalle. Niin. Mutta joo, kyllä se sillä lailla oli ja niin kuin ponnistus siis omia, niin kuin, kyllä huomasi myös, että aika paljon omia voimavaroja joutui siinä sitten niin kuin käyttämään, mutta toisaaltahan se on niin kuin rajattu projekti, että niin kuin ei se sillä lailla ollut mikään niin kuin ylitse pääsemätön tai semmoinen niin kuin täysin, että projekti alkaa, sulla on projektitiimi, sitä projektia hoidetaan sitten niin kuin projektia hoidetaan ja pidetään viikkopalaverit ja katsotaan missä mennään ja että ei siinä niin kuin itse siinä projektissa mun mielestä sillä lailla ollut mitään niin kuin täysin ylitse pääsemätöntä tai semmoista. Tiesin, että on paljon tekemistä ja haastavia tilanteita ja niitä sitten tuli, mutta niistä selvittiin. Oliko jänskättäviä paikkoja? Että olisi niin kuin... No kyllä, siellä oli jänskättäviä paikkoja, joo kyllä. Että tietysti niin kuin vaikka nyt on ollut sillä lailla esiintymiskokemusta on tässä vuosien varrella kertynyt, mutta kyllä esimerkiksi sijoittajatilaisuudet oli alkuun semmoisia, että ensimmäiset, että pikkasen jänsketti, mutta mutta oliko sellaisia fiiliksiä, että niin kuin päästäänkö me siihen maaliin, siis sellaisia, joihin sä voi itse vaikuttaa, kuten kaverilla, joka on joutunut pari kertaa vetää sen piuhan irti niin kuin kalkkiviivoilla, se ei ole millään lailla sun suorituksessa. Joo, se olisi ollut kyllä aika, veikkaan, että silloin fiilikset aika matalalla, että jos sä joudut niin kuin listautumisen vetää kalkkiviivoilla puihin. No, mulle ei kyllä suoraan sanottu, mulle ei tullut missään kohtaa semmoista vaihetta, että mä olisin epäillyt, että tuleeko tästä mitään. Että totta kai siellä oli kaikkia niin kuin semmoisia instikoita, kun lähdettiin niin kuin käymään läpi, eli kaikki nämä institutionaaliset sijoittajat kollattiin niin kuin läpi, ja kun sieltä sitten joiltakin ja aika moniltakin tuli sitten niin kuin negatiivista, että eivät lähde tähän mukaan. Niin totta kai oli niin kuin semmoisia niin kuin huonoja fiiliksiä, että samperin viekö, että mikä tässä nyt oli huono, että miksi ette lähde. Mutta ei mulla kyllä suoraan sanottuna missään kohtaa, mä en niin kuin epäily sen homman onnistumista. Tuossa on tietenkin se, että olitte vetänyt sen investor casein siinä aikaisemmin, joka oli tavallaan niin kuin pre-harjoitus. Ja sitten toi ajallisesti tapahtui kuitenkin verraten kapeassa aikaikkunassa. Kyllä, siinä ei niin kuin maailma päässyt ihan kauheasti muuttumaan. Joo. Ja sitten niin, rahallisestikin pieni,
pieni ja ilmeisesti myöskin niin kuin, ei millään ultrakorkealla valuaatiolla, että siinä ei myöskään sitä niin kuin, ei ollut semmoista hirveätä esitystä. Toisilla on puhallettu hirveän määrä kuumaa ilmaa palloon, niin joo, siinä on niin kuin tosi joo, paljon kiinni joo, siitä, että minkälaiset sentimentit sillä hetkellä markkinoilla on. Niin, niinpä. Ja joo, että kyllä se niin kuin sit tietysti niin kuin myyntityössä aina niin tavallaan, että sun pitää niin kuin uskoa siihen tuotteeseen ja se, että jos sä niin kuin tiedät, että tähän on puhallettu kuumaa ilmaa tähän tuotteeseen, niin sehän on hankala tilanne kyllä niin kuin myydä ainakin itse henkilökohtaisesti. Niin koen sillä lailla, että jos mä jotain myyn, niin kyllä mä haluan puhua rehellisesti ja joo, kertoa, miten asiat on ja näin. No siis just erokin ehkä siinä bisneksessä, kun puhutaan tavallaan enemmänkin tavallisesta yrityksestä Heroksen näkökulmasta, ja kun puhutaan näistä niin kuin hypeyrityksistä, joissa se valuaatio ei niin kuin oikeastaan ole johdettavissa niin, talousluvuista kyllä, millään joo, lailla, niin se on sitten niin todella herkkä sille, että mitkä sentimentit. Mä voisin kuvitella, että sijoittajalle Heros on kuitenkin verraten rationaalinen kohde. Se ei niin kuin lähde siitä, että isosta uskosta niin, johonkin niinpä, suuntaan. Niinpä kyllä. Ja kuitenkin nyt sitten oltiin sen verran oltu jo bisneksessä, että jonkinmoisia näyttöjä nyt oli jo olemassa. Että kyllä tämä just niin sitä, ihan, että data löytyy ja te olette sellaisessa segmentissä, toistakymmentä vuotta ollut ja näin poispäin, että se on tuo. Kyllä, kyllä. Voi sanoa, että se on niin kuin silleen helppo laskea, mutta sitten kun sulla on tommonen joku todella nopeasti nouseva firma, joka perustuu niin, enempi niin, vähempi perustajapuheisiin arvoa. Niinpä. Joo, kyllä siinä yksi hauska tilanne oli kanssa, kun me tehtiin sitä myyntikiertuetta, että käytiin eri kaupungeissa sitten myymässä, niin meillä oli alku esimerkiksi Helsingissä, meillä oli isompi tiimi oli siinä sitten niin kuin paikalla, mutta esimerkiksi Turussa niin mä olin yksinään Herokselta. Mä ajoin autolla sinne, alkoi räntää sataa sitten siellä, ja mä en saanut autoa siihen ihan lähelle, missä se tilaisuus oli, että parin korttelin päähän sen auton. Sitten mä mietin, kun mä roodasin niitä esitteitä ja rollappia siellä räntäsateessa, että hei, nyt tehdään pörssilistautumista, että tällaista tämä nyt sitten on. Että ei me ihan niin kuin sä oot nähnyt noissa elokuvissa. Joo, ei tämä nyt ihan ollutkaan Gordon Kekko-meininkiä. Joo. Siis voisi itse asiassa olla sijoittajakiertua, ja sitä voisi hyvinkin siirtyä siihen, että miten sä selität tätä SaaS-bisneksen logiikkaa porukalle, joka on niin kuin voisi sanoa, että klassisen bisneskasvatuksen saaneet, jotka ei ymmärrä tämmöistä subscription-bisnestä, jossa on niin kuin monella tavalla erilainen logiikka. Sä kerroit, että sulla oli niin kuin melkoisesti haasteita opettaa porukkaa. Joo, kyllä siitä aika paljon joutui käymään keskustelua, että mikä SaaS ylipäätään on. Ja nyt tietysti pitää muistaa se, että nyt puhutaan 2016, että siitä on jo 4 vuotta siitä ajasta, että maailma on Suomessakin mennyt eteenpäin. On tullut muitakin SaaS-yhtiöitä sitten Helsingin pörssiin. Kyllä siinä silleen, kun tavallaan jos mietitään ihan semmoisia niin ammattisijoittajia, niin kyllähän ne on sillä lailla oli niin kuin trendeissä niin kuin mukana, että osa niistäkin sit niin kuin suoraan haastoi, että eivät usko. Ne ehkä tiesi, mikä SaaS on, mutta sanovat, että eivät niin kuin usko tähän. Mutta enemmän oli oikeastaan tällaisten niin kuin yksityissijoittajien kanssa, eli on kuitenkin aika paljon tämmöistä niin kuin varakasta väkeä, mikä sijoittaa niin kuin omia rahojansa. Niin heidän kanssa oli enemmän sitä keskustelua, että mikä juttu tämä on, että ne olet koskaan kuulleetkaan tästä niin kuin SaaSista, että mitä se tarkoittaa. Oltiin sijoitettu ehkä, mä muistan, kun mä kävin yhden vanhemman rouvan kanssa keskustelun, mikä oli sijoittanut johonkin YIT:hen, kun hän asui YIT:n rakentamassa talossa, ja oliko hän sitten johonkin Elisaan, kun oli Elisan puhelimet, ja tämmöisellä logiikalla oli tehnyt näitä sijoituksiansa, niin hänelle esimerkiksi sitä oli todella vaikea selittää. Ja sitten nämä, niin kuin nämä lukujen lainalaisuudet, että kun SaaSissa kuitenkin haetaan sitä kasvua, ei välttämättä välitetä siitä tuloksesta sillä hetkellä, niin sen selittäminenhän on tosi vaikeaa. Ja tämä, että maksetaanko osinkoa, että ei makseta, koska te maksatte osinkoa, no ei ole tarkoituskaan maksaa osinkoa, investoimme kaiken kasvuun, niin tämmöisen keskustelun käyminen kyllä niin kuin selkeästi, niin kaikki eivät sitä ymmärtäneet, osa ei ymmärtänyt ja osa ehkä ymmärsi, mutta oli niin paljon toista mieltä, että ilmoitti, että ei halua lähteä mukaan. Ja siis koko luokka on tietenkin semmoinen, että jos puhuttaisiin 50 tai 500 miljoonaa yrityksestä, niin silloin oltaisiin jo siinä tilanteessa, että se osinko ehkä jaettaisiin. Niin, kyllä. Mutta tuossa on vielä, niin kuin, teillä oli vielä niin paljon tonttia otettavana, että siinä kohtaa niin yleensä tarkoitus nostaa jalkaa kaasulta ja ruveta osinkoa jakamaan kauheasti. Mitä sä näit niin kuin ihan matikan näkökulmasta, että mitkä niin kuin
tuolle porukalle oli vaikeinta ymmärtää. Että onko se tämä niinku tilausluonne ylipäätänsä vai liittyykö se just näihin niinku, tunnuslukupuoleen, jotka käyttäytyy kuitenkin kohtuullisen eri tavalla kuin voisi sanoa perinteisissä sijoituskohteissa? No joo, ehkä nyt niinku molemmat, että tunnuslukupuolellahan kyllä tavallaan niin kuin se Basvarihan on käytetty aika paljon niin kuin verrokkina siitä, että on menty niin kuin lisenssibisneksestä tähän SaaS-bisnekseen ja miten se niin kuin muuttaa sitä. Mut joo, kyllä tämän niin kuin, ehkä se niin kuin tunnuslukupuolelta niin kuin isoimmat vaikeudet sit kuitenkin tulee ja siitä, että kun se SaaS-bisneksessä monesti se asiakkaan hankkimiskustannus on tosi kova, mutta se pysyy asiakkaana pitkään. Mm. Et vaikka niin kuin Heroksellakin keskimääräiset asiakassuhteet, niin puhutaan varmaan niin kuin about 10 vuodesta suurin piirtein, jolloin se asiakkuuden, no niin kuin karkeasti laskien, niin ensimmäiset 2 vuotta voi mennä hyvinkin, se maksetaan sitä asiakkuuden hankinnan kulua. Niin tämän niin kuin ymmärtäminen oli kyllä niin kuin vaikeaa. Et sitä aika paljon sitten selitettiin, kun me Inderesin kanssa tehtiin yhteisiä tilaisuuksia, ja osakesäästäjien kanssa, niin aika paljon selitettiin semmoisilla niin kuin selkeillä kaavioilla, missä oli niin kuin hyvin yksinkertaisella pylväillä kuvattu se, että miten se liikevaihto sieltä kierrettiin. Mm. Ja toinen on just siinä suhteessa haastava, kun se on aika paljon uskon kysymys, että okei, jos me tänä päivänä hankitaan asiakas, niin, varmasti säilyy 10 vuotta, kun ollaan ihan eri maailmassa. Että SaaS-yrittäjät on osa laskea sen journeyn kautta käänteislukuna, että sulla ei tarvitse kauhean paljon olla dataa, kun sä voit jo arvioida, paljon se kesto tulee olemaan. Mutta on siinä niin kun pörssissä on tällaisen riski, että 10 vuoden kuluttua niin maailma voi olla hyvin erilainen kilpailu niin, mielessä, kyllä, että kyllä. Voi olla, että ei ne säilykään niin kauan, että ne asiakkaat, joissa nyt maksettiin niin kuin 10 000 niiden hankinnasta ja oli tarkoitus tehdä niin kuin 5 000 vuodessa niistä asiakkaista, niin voi ollakin, että ne olikin vain 2 vuotta, jolloin niin, ei saatukaan sille mitään kyllä, tuottoa. Kyllä, ja tämähän tietysti on se, niin kuin se riski. Ja tietysti tuossa, kun puhutaan niin kuin taloushallinnon ja palkkahallinnon softista, niin nehän on semmoisia, että eihän niitä nyt niin kuin kukaan halua vaihtaa 2 vuoden välein. Se on sille yrityksellekin tosi huono juttu, jos sitä koko ajan vaihdetaan. Että kyllä siinä pyritään semmoiseen pitkään 5-10 vuoden niin kuin käyttösykliin vähintäänkin, että se luo siihen semmoista turvallisuutta kyllä. Ja toinen oli sitten tämä, että kun me oltiin jo silloin oikeastaan niin kuin haettikin sitä pääomaa siihen, että lähdetään kansainväliseen bisnekseen, niin tämä oli myös niin kuin toinen, mitä haastettiin aika vahvasti. Mm. Että Miksi sinne ulkomaille, että kannattaako sinne nyt lähteä? Niin sitten siis joku esimerkki ei kuitenkaan hirveän paljon ole, että siinä on onnistunut. Miten muuten operaatiossa on käynyt? No kyllä, siinä tietysti niin kuin, jotain on saatu aikaiseksi, mutta että kyllähän siinä selkeästi Heroksellakin näkee, että eihän se kansainvälistyminen niin kuin mennyt ihan sitä tahtia, mitä ajateltiin. Että esimerkiksi tulos pysyi tappiolla vielä, viime vuonnakin oli pikkurikkisen tappiolla, niin nimenomaan siitä syystä, että investoitiin tähän kansainväliseen kasvuun, että johti sitä kansainvälisiä liiketoimia rämpäämään siitä ylös. Että meillähän Heroksella tavallaan se kansainvälistyminen liittyy aika paljon tuohon verkkolaskutukseen, että me uskottiin silloin siihen, että verkkolaskutus lyö läpi Keski-Euroopassa, ja sitä ei tapahtunut, eikä se ole vieläkään tapahtunut, että se hidasti kyllä tosi paljon, että kun softan kilpailukyky aika paljon perustuu siihen, että me saadaan aitoja verkkolaskuja. Niin, Suomessa näitä softat on ylipäätänsä niin vahvasti tavallaan siihen yliorganisaatioiden menevään digitaaliseen prosessiin, ja jos siinä tulee manuaalinen vaihe väliin, niin homma menee heti paljon monimutkaisemmaksi. Niin, kyllä. Ja tavallaan ihan lähtien siitä käytännöstä, että kun Heroksellakin niin kuin suurin osa liikevaihdosta tulee, tai ei suurin, mutta suuri osa tulee ostolaskujen käsittelystä. Ja jos ei sulla ole verkkolaskuja, sä joudut käytännössä skannaamaan ne laskut. Joo. Niin tavallaan sitten ei välttämättä enää järkevää vaihtaa softaa. Niin. Se on niin kuin marginaalinen hyöty verrattuna siihen, että päästäisiin niin kuin selkeästi yksi niin kuin selkeä pykälä ylöspäin. Joo. Mut kyllä siinä tosiaankin aika paljon tehtiin tätä niin kuin vääntämistä ja nimenomaan tähän niin kuin tulokseen ja niin kuin näihin, että mihin numeroihin kannattaa kiinnittää huomiota. Et kun moni kysyi, että mikä ne niin kuin tulos on, kertoo, että on negatiivinen tulos, niin sehän oli monelle semmoinen, että ei ne niin kuin ole tosi vaikea ymmärtää, että mitä järkeä tuossa on. Siis tähän just se, että kun ne asiakkaat saatavat kuukausituotot on verraten pieniä,
tai vuosituototkin on verraten pieniä, ja sitten sen diilin kotiuttaminenkin menee silleen, että jos sä tänä päivänä myyt 12 kuukauden sopparin, niin sä saat sitten vaikka 12 tonnia sisään. Kyllä. Ja saat tälle vuodelle laittaa tämän vuoden kuukaudet tulokseen, mikä on niin kuin, mä ymmärrän tietyllä tavalla sen talouslogiikan siinä. Koska silloin lähdetään siitä, että okei, että no sulla on kuitenkin vastuu toimittaa sitä palvelua. Kyllä. Mutta kun me puhutaan alasta, jossa kate on jossa 80-90% tai enemmän, eli siinä on lopuksi hirveän pienet palvelukustannukset. Meidän kaikki kustannukset, tuotekehitys on tapahtunut upfront. Kyllä. Se ei tapahdu sen asiakassuhteen aikana, 10 vuoden aikana tapahtuu, mutta pääsääntöisesti asiakkaan on tapahtunut etukäteen, ja samaten se asiakashankintakustannus, joka on erittäin merkittävä, tapahtuu ennen kuin yhtä euroa vaihtanut omistajaa. Ja sen jälkeen sä pääset nauttimaan vasta siitä tulosta, niin siinä menee aikaa ennen kuin sä tavallaan saat sen alkuinvestoinnin katettu. Ja mitä kovempaa sä kasvat, niin sitä suurempi, mitä kovempaa sä kasvat, mitä hitaampi myyntiprosessi sulla on, niin sitä enemmän sulla palaa tänä päivän fyrkkaa, kyllä, ja sitä enemmän saat miinuksella. Joo, kyllä. Kunnes sitten jonain päivänä päästään siihen tilanteeseen, että kasvu, sä saavutat sen markkinapotentiaalin, saavutettavan markkinan, se tulee tietyllä tavalla loivempaa kasvu, ja sun ei tarvii enää painaa sitä kaasua niin paljon, niin sitten yhtäkkiä rupeaa tulemaan rahaa ihan helvetistä. Kyllä, kyllä, kyllä se näin on. Et jos puhutaan siitä 8-9% katteesta, niin se voi laskea paljon, sitä rupeaa silloin tulemaan, että kyllä, jos sinne päästään, että voi leikkaa sen niin kuin, ollaan me nähty Salesforce, Amazonit, missä on, tilanteessa on. Nyt. On, ja on. Salesforce teki joku 20 vuotta turskaa. Niin, kyllä, ja Amazonikin teki pitkään. Niin. Mm. Joo. Onhan Suomessakin vaikka nyt niin kuin Armicom, no okei, on se nyt SaaS-yhtiö, joo, niin kyllä sielläkin niin kuin pystyy tekemään niin, että pystyy tekemään myös tulosta, joka kasvaa. Sitten siis on SaaS-yritys, kysymys on niin paljon siitä, että mikä se rakenne on, ja loppujen lopuksi just se on se jännä juttu, että sä tavallaan tuloslaskelman perusteella ei voi päätellä, eikä taseenkaan perusteella, että onko se bisnes järkevämpää, se tappiollinen bisnes voi olla järkevämpää kuin se kannattava. Kyllä, se, joka näyttää kannattavan tuloksen, niin voi olla, että se on niin kuin tyhmempi yrittäjä. Se voi olla fiksumpi, mutta voi olla tyhmempi. Sitä on vaikea sanoa. Ja tämä on ehkä se, mikä tavalliseen yritykseen nähden, niin yleensä pystyt tuloslaskelmasta taseesta tulkitsemaan aika paljon. Mutta SaaS-yrityksessä et oikeastaan pääse ollenkaan sinne niin kuin pelkällä tuloslaskelmalla. Niin. Joo, kyllä. Sieltä pitäisi päästä näkemään nämä niin kuin arrit ja tämän tyyppiset, että mitä siellä on sopimuskantaa ja muuta. Niin nämä pitäisi päästä näkemään sieltä. Niin. Päässä niihin sisäisiin tunnuslukuihin, joita ei ulos kerrota. Joo, kyllä, joo. Ja sitten tämä, että kun katsotaan sitä SaaS-yhtiön niin kuin kehitystä, niin siellä on just esimerkiksi churnin merkitys on tosi iso, koska se niin kuin liian isolla churnilla, eli asiakaspoistumalla voit tuhota, vaikka olisi miten hyvä myyntityö, miten hyvät myyntitoiminnot, tulisi koko ajan asiakkaat etuovesta sisään, mutta jos niitä lähtee takaovesta samaa tahtiin, niin se lopputulos ei olekaan hyvä. Mm. Ja tuohon niin kuin SaaS-yhtiölle hirmu tärkeää se, että mihin se kiinnittää sen oman fokuksensa. Joo. Totta kai uusia asiakkaita pitää saada ja pitää tehdä myyntiä, mutta sitä kannattaa analysoida, että niin kuin, miksi meidän liikevaihto kehittyy näin kuin se kehittyy, koska siellä voi olla semmoisia yllättäviä tosiaankin niin kuin, tavallaan niin kuin kuoppia, mitä ei ymmärretä, että vaikka se journey on liian iso. Yksi niin kuin iso ongelma liittyy just, niin kuin tavallaan journeyin ja siihen asiakkuuden elinkaariarvoon ja siihen, että kun ruvetaan pakottamaan kasvua, me tullaan siihen tilanteeseen, että yritys on kasvanut niin kuin tiettyyn vaiheeseen, me otetaan rahoitusta sisään, me halutaan ottaa seuraava hyppäys jonnekin ulkomaille tai kiihdyttää tai mennä pörssiin tai jotain, niin kuka sanoo, että siinä vaiheessa, kun me ruvetaan painamaan sitä kaasua enemmän, niin me ruvetaan ehkä hankkimaan asiakkaita vähän eri kohortista, niin että niiden käyttäytyminen on millään lailla samanlaista kuin niiden olemassa olevan asiakaskannan. Kyllä, joo. Se on mielenkiintoinen kysymys, että ja tästä niin kuin on esimerkkejä, mun mielestä olikohan se nyt niin kuin peräti HubSpot vai mikä joku näistä tosi isoista toimijoista, niin on myös avoimesti kertonut sen, että niillä jossain vaiheessa meinaa sakata toiminta juuri sen takia, että on niin kuin lähdetty erittäin aggressiivisesti myyntiin, tulee
tulee asiakkaita, mutta ne lähtee. No vääränlaisia asiakkaita ja väärillä argumenteilla myyjille, niitä tulee, mutta ne lähtee ihan niin kuin 2-3 kuukautta, niin ne lähtee. Ja he teki analyysin ja korjasi toimintaansa ja lopputulos oli sitten aikamoinen menestys. No siis just se matikka heittää aika paljon häränpyllyä, että sen kahden vuoden tota, hankintakulun maksat siitä ja se olikin noin 13. Niin. Joo, että se on aika karu. Ja sitten tulee siihen, että mä oon ehkä nopeampi polttaa siellä firman saunassa setelit, niin päästään nopeammin samaan lopputulokseen. Kyllä, joo. No siis nämä on niitä asioita, joissa moni niin kuin rahoitus, vaikka unohdetaan se rahoituspuoli ja listautumispuoli tästä, niin menee pieleen, niin ei ymmärretä tätä niin kuin jakaa porukkaa kohortteihin ja oletetaan, että uudet asiakkaat, kun me vaihdetaan kampanjatyyppiä, myyntimallia tai muuta uutta segmenttiä tai uutta maantiedealuetta tai jotain, niin me oletetaan, että on samanlaisia kuin se meidän olemassa oleva asiakaskanta. Ja yksi sellainen, mitä vaan sanon aina näppisäännöksi, että pitkät asiakassuhteet, hyvät asiakkaat yleensä kalliimpia hankkia. Hmm. Jos tulee se harha, että sä lähdet äkkiä niin kuin myyjänä tai markkinoilla, ja sä unohdat sen lifetime valueen siitä yhtälöstä, niin sä lähdet juoksemaan halvemman ja halvemman liidin perään. Kyllä, joo. Ja se voi olla, että se voi just siihen väärään kohorttiin, eli väärään porukkaan, automaattisesti niihin, joita on niin kuin helppo saada, mutta myös, jotka on myöskin helppo kilpailija ottaa sut taas vekeen. Kyllä, se on näin, joo. Joo, että kyllä tota niin kuin kannattaa miettiä ja tosiaan laskea sitä, että jos olet SaaS-yrittäjä tai pyörität SaaS-yritystä, niin just sitä, että miten se liikevaihto, mistä se niin kuin kehittyy ja paljon meille tulee uusia asiakkaita, paljon lähtee. Ne on aika semmoisia niin kuin perusjuttuja, mitkä kannattaa sieltä selvittää. Toinen semmoinen niin kuin mielenkiintoinen ilmiö, mihin tuossa nyt Heroksellakin ruvettiin jo meikäläisenkin aikana niin vähän paneutumaan, on se, että kun asiakas lähtee, tulee sitä niin kuin journeya, että mistä se niin kuin johtuu, onko sillä jotain indikaatioita siitä, että tämä asiakas voisi lähteä. Et kun vaikka puhutaan B2B-softasta, niin se harvoin on semmoinen samanlainen päätös kuin joku Spotify, että nyt mä tässä kuussa käytän sitä ja ensi kuussa en käytä. Se on harvoin semmoinen se päätös, vaan se on isompi päätös, mutta että siellä saattaa olla semmoisia indikaattoreita. Otetaan nyt esimerkkinä, vaikka heitetään tällainen kirjautumistiheys, että kuinka usein ihmiset kirjautuu siihen järjestelmään. Se kun alkaa niin kuin vähenemään, niin se on niin kuin indikaatio, että se saattaa se asiakas lähteä vasta vuoden päästä, mutta siellä on semmoisia niin kuin ennusmerkkejä, että mistä sitä voi päätellä. Koska sitten kun se asiakas lähtee, niin se on taas siinä B2B-softassa, niin se on tosi vaikea saada takaisin, että jos se kerran vaihtaa taloushallinnon järjestelmää, niin ei se kovin helpolla sitä vaihda sitten enää takaisin. Että toi on semmoinen kanssa, mihin minun mielestä kannattaisi SaaS-yrittäjän paneutua, eli koittaa kaivaa sieltä niitä indikaatioita, että miten näillä asiakkailla oikeasti menee. Ja tähän pätee siis kaikkiin SaaS-bisneksiin, eli kyllä. On sitten niin kuin mobility as a service tai whatever. Ihan kaikkea joo, niin kaivaa sieltä niitä syitä ja niitä niin kuin tavallaan semmoisia hiljaisia signaaleita, että mitä tässä on tapahtumassa. Että mikä se voisi olla, asiakastyytyväisyys, että sulla on hyvä asiakas, mutta asiakastyytyväisyys laskee tai joku varmasti sieltä löytyy sitten joku, kun sitten bisnestä on vähän myyttää. Tämä ei ole mikään ihan maailman helpoin asia, esimerkiksi tuo sun esimerkki sitten kirjautumistiheydestä. Yhdessä konferenssipuheenvuorossa, että käytiin läpi ja siellä niin kuin kaveri totesi, että joku he tutki sitä enemmän, niin huomasi, että heillä itse asiassa niin kuin tietty segmentti heidän käyttäjästä, niin saa sen sähköpostialertilla sen hyödyn, niin heidän ei tarvitse enää kirjautua siihen järjestelmään, niin. He pääsevät sellaiseen tasoon, että heidän kirjautumistiheys tippuu, mutta on silti aivan yhtä tyytyväisiä asiakkaita, jossa silloin käynnistät pelastustoimet ja näin poispäin, niin se pahimmassa tapauksessa tiputat sun tuoton puoleen tai jotain. Niin, kyllä. Joo. Näinhän se totta kai on. Tämä oli hyvin niin kuin karkea esimerkki. Että hyvä esimerkki, mutta samaan aikaan niin kuin, tavallaan ei ole helppoja, kaavoja. Aina pitää tutkia ja miettiä, että päteekö tämä kaikilla. Ja kyllä se niin kuin tyypillisesti, että jos ei ole sitä nyt suoraan sitä mittaria olemassa, niin semmoinen aktiivinen asiakkaan hoito, että on siellä iholla, käy soittaa, käy paikan päällä, niin kyllä se nyt totta kai niin kuin sitä tarvitaan tukemaan ja sillä nyt saa sen käsityksen, että miten sillä asiakkaalla menee. Olemme siis suurimpaan osaan muista bisneksistä verrattuna, niin SaaS-bisneksen ylipäätänsä se hyöty on siinä, että me saadaan mitattua todella hyvin sitä asiakkaan käyttöä. Ainoa mitä me ei tiedetä, niin me ei tiedetä, että miten se asiakkaan business siellä päällä kehittyy. Niinpä. Niin kuin puhuttiin tuossa etukäteen, että te näette, että paljon tilitoimistolla on esimerkiksi asiakkaat siellä. Joo. Niin se, että
kun te ette tiedä, että paljon siellä toimistolla on kaiken kaikkiaan niitä niin, asiakkaita, kyllä. Niin se, että teillä kasvaa se 10% vuodessa, niin se voi silti tarkoittaa, että se tilitoimisto on jo siirtymässä kilpailijalle. Se saa vaan siirtää parhaat jo johonkin toiseen ja sitten silloin vielä tätä... No joo, kyllä tietysti näin on. Periaatteessa, mutta samaan aikaan näin. Se voi tarkoittaa, että se onkin siirtymässä teidän tuotteeseen jostain toisesta. Sen takia se niin kuin, noit pitää aina vähän tulkita silleen kyllä, niin varovaisesti. Kyllähän, niin kuin tilitoimistoilla on fakta on se, että ne käyttää niin kuin montaa järjestelmää. Että ne on niin kuin sekakäyttäjiä, niin kuin joku alalla toimija kuvasi. Ja kyllä niin kuin Heroksen parhaistakin asiakkaista, niin melkein kaikki niin käytti jossain määrin myös jotain muuta, kun taas meilläkin oli jalansija semmoisissa yrityksissä, mitkä oli niin kuin jopa kilpailijan omistuksessa tai selkeästi sanoneet, että siirrymme Visman leiriin, niin silti vaan tietyt loppuasiakkaat halusivat käyttää Herosta, että se ei ole niin, niin mustavalkoista. Mutta joo, yksi semmoinen, mitä tuossa niin kuin Heroksella huomattiin, on tämä, että kun tilitoimistoillahan, pienelläkin tilitoimistolla on aika paljon loppuasiakkaita ja niitä tulee ja menee siinä sitten, kun tilanne elää, niin me huomattiin yksi semmoinen indikaattori, että jos tiedetään, että koska tilitoimisto on ottanut uuden loppuasiakkaan, niin se oli aika hyvä indikaattori, että jos se väli rupesi venymään pitkäksi, niin se tiesi meille niin kuin huonoa, joo. Että nyt siellä tapahtuu jotain outoa, että ne ei ole vaikka puoleen vuoteen tai vuoteen ottanut yhtään uutta asiakasta Herokseen, niin tiedetään, että nyt on niin kuin jotain outoa. Silloin ainakin hyvä selvittää, että missä kunnossa se tilitoimiston business on, että onko siellä niin kuin jotain häikkää siinä, niin, mutta se soitto kannattaa siinä soitto kohtaa kannattaa tehdä. Siinä kohtaa tehdä, että näinpä. Miten yksi semmoinen vähän random kysymys, mietittekö te koskaan, te olette tilitoimistoille myynyt ja kuitenkin ne käyttäjät on osittain niin kuin niitä loppuyrityksiä. Et me yhdessä aikaisemmassa keskustelussa puhuttiin siitä, että monet pelkää sen kanavan ohittamista, että saisi luotua sen suoran suhteen. Oliko teillä noi asiakkaat tilitoimistona, oliko se niin kuin, tilitoimisto oli teidän asiakkaana ja loppuasiakas oli teidän asiakkaana suoraan vai oliko se sen tilitoimiston kautta vai no, mikä oli se niin kuin normaali toimintamalli? No, Heroksella se bisnesmalli menee silleen, että oli tilitoimistot, oli niin kuin Heroksen asiakkaita ja sitten loppuasiakkaat oli tilitoimiston asiakkaita, jolloin me mentiin aina sieltä tilitoimiston kautta. Joo. Kun Heroksen palvelulupaus on se, että on tilitoimiston kumppani, niin silloin se tukee sitä tilitoimiston bisnestä. Ja sittenhän Heroksella on myös yksi kolmasosa liikevaihdosta itse asiassa tulee niin sanotusta suorista asiakkaista, mitkä on tämmöisiä keskisuuria yrityksiä, joilla on oma taloushallinto, joille myytiin sitten suoraan. Joo. Ne oli sitten semmoisia, että ne ei käytä tilitoimistoa muutenkaan, että siellä on omat niin kuin järjestelmät ja omat ihmiset hoitamassa taloushallintoa. Siis tavallaan tilitoimisto on tuossa näkökulmassa kanava vähän pienempi. Kanava, jälleenmyyjä, mikä nyt voi olla, mutta kumppani, tämä aika hyvin kuvaa se sana sitä niin kuin Heroksen ja sen tilitoimiston suhdetta. Tuollaisessa mallissa on se oma haaste on siinä se, että niin kuin tässä aikaisemmassa keskustelussa, mulla itse asiassa toi Loopdeckin perustaja Mikko Kesti täällä, niin he oli tehnyt sen valinnan, että he ohitti kanavan kokonaan. Joo. Ja heille se on osoittautunut sittemmin hyödyksi siinä, että he on voinut tuoda palveluita, jotka ei sovi siihen kanavajakeluun ollenkaan. Ja tämä on aina yksi sellainen strateginen mietintä, että kanavaa tarjoaa tiettyjä etuja, samaan aikaan se tarjoaa tiettyjä haittoja. Kyllä. Että teilläkin niin te voitte keskittyä niihin hyötyihin, jotka se tilitoimisto saa, mutta se vaikea keskittyä sellaisiin featureihin, jotka auttaa sitä loppuasiakasta, koska se tilitoimisto ei välttämättä jaksa viitsi myydä sitä eteenpäin. Niin. No se on aina tietysti niin kuin tasapainoilua ja niin kuin yleisesti ottaen, niin kuin sinäkin olet tehnyt ohjelmistoyritysten kanssa töitä, niin tietää sen, että kun se myydään sinne kanavaan, niin se vaikutusmahdollisuudet, kun sehän menee aina niin kuin yhden pykälän eteenpäin, sitten ne vaikutusmahdollisuudet sitten enää sinne, mitä siellä tapahtuu siinä toisella askeleella, niin on sitten vähäisemmät itsellä. Että molemmissa on hyvät ja huonot puolet. On, ja sit toisaalta skaalautuminen taas semmoisen kanavan kautta, niin skaalautuminen on ihan eri luokkaa kuin se, että kaikki pitäisi myydä itse. Ja sitähän mä kysyinkin, että olisitteko te mahdollisesti keksinyt keino, jossa te voitte käyttää sitä kanavaa, mutta saatte sen kanavan kautta suoran asiakkuuden, eli te voisitte myydä featureita kummallekin, mutta ilmeisesti ei. Tämä on ollut aina
aina kaikissa malleissa niin kun on ollut se hygienia suhteessa siihen kanavaan. Et kun on kanavan asiakkaita, niin miten sä saat siihen sellaisen mallin, että sä saisit ne itsellesi myöskin ja pystyisit tavallaan tekemään upsellia. Niin joo, se olisi unelma, mutta niin, siitä on se, hyvin harva ratkaisu. Se on kyllä juuri näin. Että sen verran voin sanoa, että kyllä niin kuin dilemma tiedetään ja keskustelua ja pohdintaa käytiin minunkin aikana Herroksella. Mutta ei siihen semmoista niin kuin selkeää ratkaisua sitten ole. Herrokselle tavallaan se edelleen se, niin kuin se tilitoimiston kumppanuus ja tilitoimiston bisneksen tukeminen oli se tärkein asia, että sitä haluttiin niin kuin pitää siitä kiinni. Eli vähän niin kuin jos sulla on softa jälleenmyyjä, niin kyllähän silloin se niin kuin päämiehen pitää tukea sitä softan jälleenmyyjää. Että eihän päämies saa myydä niin kuin ohi, poimia parhaita asiakkaita tai myydä ohi sen jälleenmyyjän. Siis toi on äärettömän vaikea niin, kysymys. Mä nostin tämän sen takia, koska se ongelma kanavassa on se, että niin kuin tuon Mikko Kestinkin kanssa puhuttiin, että heidän innovaatioista osa on sellaisia, jotka ei pysty myymään ollenkaan, olisi pystynyt myymään ollenkaan kanavan kautta. Kyllä. Se alkuperäinen tuote joo, mutta sen jälkeen. Ja teidän tai muun vastaavan tapauksessa, niin tilitoimistoa tai kanavaa kiinnostaa ne featureit, joita he käyttää, mutta heillä ei ole kiinnostusta niin kuin kaupata sellaisia featureita vielä eteenpäin, jotka toisi teille rahaa, mutta jotka ei tuo hirveästi heille rahaa, joissa se pääasiallinen hyötyjä on se loppuasiakas, joka sitten johtaa tavallaan siihen, että se innovointi niin kun seurat fokusoimaan sitten tietty tavalla. No, on siinä tietysti totakin, mutta toisaalta niin kuin tilitoimistollehan, ainakin Herroksen mallissahan on ollut se, että tilitoimisto, niin kuin, että tilitoimistolla on niin kuin sisäänostohinnat, millä voi myydä sitten niin kuin loppuasiakkaille, että hyvässä tapauksessa niin kuin voi tehdä hyvääkin bisnestä sitten Herroksella. Tilitoimisto. Ja sitten toisaalta, että onhan se sille tilitoimistollekin kilpailuvaltti, että mitä softaa se niin kuin, että jos se pystyy esittelemään, että hei, tässä on sulle, että sä oot nyt tää kaivinkoneyrittäjä, että käytä sinä aikaisin siihen kaivinkoneen käyttämiseen ja hoidetaan tällä helpolla järjestelmällä nämä laskut, niin kyllä se on myös kilpailuvaltti sitten sille tilitoimistolle. Ja älä ymmärrä väärin, just näin, mutta että se tavallaan rajoittaa sitä, että se yritetään aina miettiä sitä, että se tilitoimisto, niin jos sen pitää valita, että mihin se sen aikansa käyttää, niin se käyttää omien tuntien myyntiin, sun softan myyntiin. Ja jos se sun innovaatio ei sovi kauhean hyvin heidän agendaan, se ei auta heitä myymään enemmän omaa työaikaa, ne ei niin kuin promoo sitä featurea ollenkaan. Kyllä, näinhän se on. Ja erityisesti nykyään tässä niin kuin digimaailmassahan tämä näiden yksittäisten featureiden myynti on paljon helpompaa kuin jos mietitään niin kuin taas vanhaa softamaailmaa, niin silloinhan se niin kuin oli niin kuin vaikeampaa myydä sitten tavallaan, niin kuin, ei ollut sellaista niin kuin digitaalista kanavaa, mistä se myynti voitaisiin tehdä sitten helposti. Mutta tuossa mitä puhuit tuosta tilitoimiston tuntien myymisestä, niin siinähän tullaankin siihen niin kuin hankalaan kysymykseen, että kun tilitoimistot ovat aikaisemmin myyneet niitä tunteja, ja nyt kun sä hankit vaikka hyvät järjestelmät, vaikkapa Herrokselta tai jostain muualta, niin sehän säästää niitä tunteja, että jos sä vaan myyt tunteja, niin lopputuloshan on se, että laskutus pienenee. Joo. Eli tilitoimistolle on erittäin iso haaste, että miten hinnoitellaan nämä uudet palvelut ja tämä uusi maailma niin loppuasiakkaille. Ja se on, jos ei sitä niin kuin pysty muuttaa sitä hinnoitteluansa, niin se voi olla niin kuin tuhoisaa sille tilitoimiston bisnekselle. Kun taas siellä on hyviä esimerkkejä koko tilitoimistokunnassa, hyviä esimerkkejä, että tämmöisellä hyvällä paketoinnilla, tuotteistamisella voidaan tehdä niin kuin tosi hyviä, niin kuin todella kannattavaa liiketoimintaa ja hyvää bisnestä. Tämä on hyvä pointti siinä, että tämä on niin kuin, kun ajatellaan kanavamallia yleensä, siis ei tilitoimisto ole pelkästään vaan mitä tahansa kanavamallia, niin sun on vaikea muuttaa sen kumppanin logiikkaa. Et esimerkiksi kun tämä SaaS-bisnekseen Microsoftit ja muut rupesi siirtymään, niin hyvin harva olemassa olevista kumppaneista kykeni siirtymään lisenssipohjaisista toimituksista SaaS-pohjaisiin. Esimerkiksi Microsoftilla niin käytännössä nämä Office 365 ja muut, niin ne on aivan uusia kumppaneita, koska vanhat ei kyennyt muuttaa sitä omaa bisnesmallia, joka perustui siihen projektitoimitukseen ja tuntien myyntiin ja yhtäkkiä niin kuin serverien kauppaamiseen ja muuten. Niin ne ei vaan taipunut siihen. Joo,
Kyllä se näin on. Ja tuossa, kun on itse tässä nyt ollut vähän vapaalla, niin on auttanut muutamaa yritystä, niin tuossa yhdelle yritykselle tehnyt pikkasen konsultointihommia ja tehty just tätä niin kuin laskelmaa, että he on tämmöistä niin kuin tuotetta rakentamassa, niin siinä just huomattiin, että kun se vahvasti pohjautuisi niin kuin tavallaan jälleenmyyjiin, niin se on kyllä niin kuin vaikea, että jos sulla on halpa pienellä kuukausimaksulla oleva SaaS-tuote, niin siihen rakentaa se toimiva jälleenmyyjän malli, niin se on kyllä niin kuin sillä lailla vaikea, että vaikka antaisi isonkin prosentin, niin kun ne summat on aluksi hirmu pieniä, niin että se on sille jälleenmyyjälle kannattavaa, niin se on kyllä niin kuin haaste tässä SaaS-maailmassa. Tuolla on käydään tuota läpi, koska tämä on niin oikeasti, mä olen tästä jossain määrin innostunut tästä ongelmasta. Aikaisemmin, kun lapsille tuli ostettua paljon leluja ja tällaisia, ja samaten kun mä ostelen kameratarvikkeita ja tällaisia edelleenkin paljon, niin mua ärsyttää tässä kanavamallissa, joka on kuitenkin hallitseva, niin se, että ne jälleenmyyjät, jos mä haluan autoradan ostaa, niin niitä saa ostaa niin kuin, sai silloin ostaa niin kuin City Markets jouluna. Joo. Ja sitten Scalestric ei halunnut ohittaa niitä jälleenmyyjiä, tai ei uskaltanut ohittaa niitä jälleenmyyjiä, jolloin kamaa sai vain niistä lelukaupoista. Ja musta, jos kukaan ei pitänyt varastossa kuin sen kolme suosituinta ja vaan jouluna. Joo. Ja kuitenkin se katalogi oli ihan helvetin laaja, mutta sä et oikeastaan päässyt käsiksi siihen mitenkään muuten kuin menemällä johonkin ulkomaiseen verkkokauppaan. Joo. Ja kameratarvikkeessa on vastaava. Mä odotin yhtä kelkkaa tuohon, taisin mainitakin tuossa Mikko Kestin episodissa siitä, tuohon yhteen meidän laitteeseen, kun se valmistaja ei suostu myymään suoraan, koska se suojelee kanavaa. Joo. Kanava ei kiinnosta. Joo. Pätkän vertaa pitää varastossa, ei edes Pohjois-Euroopassa sitä. Joo. Koska he saa sen katteen myymällä sitä niin kuin itse päälaitetta, mutta ilman sitä kelkkaa, niin mulle se on käyttökelvoton laite. Joo. Niin miksi me joudun 1,5 kuukautta venaa jotain sellaista, jos... Joo, se on. Ja nyt tietysti varmaan korona-aika, kun eletään, niin varmaan nämä toimitusajat on venynyt vielä entisestään. Toi on kyllä niin kuin... Toi on mielenkiintoinen kysymys ja niin kuin, että miten se niin kuin sitten ratkaistaan, koska tavallaan kun mietitään, niin SaaS-bisneksessähän tämä rahoituskuoppahan on niin kuin iso ongelma, että millä sä rahoitat sen, kun sitä kuukausitulo alkaa pikkuhiljaa tulemaan. Ja sitten kun sulla on vielä jälleenmyyjä, joka saa niin kuin jonkun provikan siitä pienestä kuukausitulosta, niin sehän aiheuttaa niin kuin vielä isomman rahoituskuopan siihen, että ainakin tuossa yhdessä keisissä, mitä ratkottiin, niin tosiaankin tämä oli se ongelma, että jostain löytää paljon rahaa, millä vähän niin kuin sponssataan ne jälleenmyyjät siihen hommaan liikkeelle. Joo. Yksi, mitä siis Applen tyyppiset vastaavat on onnistunut tuossa tekemään, on se, että niillä on ollut niin vahva neuvotteluvoima, että ne on voinut funtsia sen kuvion niin, että ne voi mennä sanoa sille kanavalle, että te myytte näitä iPhoneja, ja me tehdään 30% kaikesta, minkä jengi ostaa sen jälkeen. Eli ne on tavallaan rakentanut sen niin kuin kaksi reunaseksi. Ja toi olisi, mä lähettäisin, että toi on se malli, johon pitäisi pyrkiä, jos käytetään kanavaa, mutta se on äärettömän vaikea rakentaa silleen, että se kanava lähtee alussa tekemään duunia, ettei ne tule mustasukkaksi. Ehkä osa alkaa nykyisin huomaamaan, että siellä on verkkokauppoja kuitenkin, että ne ei voi olla protektionisteja, mutta jos mennään se 5-10 vuotta taaksepäin, niin kuin Heroksenkin sopimusmallit on kuitenkin siltä ajalta, niin se on ollut sitä, että kanavaa ei ohiteta. Joo, kyllä. Niin kuin kyllä. Henkisesti, toimialasta riippumatta periaatteessa. Joo, kyllä. Näin. Olla tosi mustasukkaisia niistä asiakkuuksista. Joo. Ja sitten kuitenkin niin niistä asiakkuuksista ei pidetä, niin kuin, niitä ei maksimoida, vaan otetaan vaan se niin kuin monopolistista, se helppo raha sieltä, että kaikki muu on jo pöydällä. Joo, kyllä. Joo. Hei, sä viittasit tuossa siihen, että sä oot nyt tiesannut muita yrityksiä tässä. Joo. Miten sä voit jäästä, jos joku kuulija tuolla miettii, että hitto, nyt pitäisi tehdä jotain? No tosiaan joo, mä oon tässä pientä konsultointia tehnyt, kun on ollut vähän niin kuin vapaa herrana. Tämmöistä niin kuin projektityyppistä tai konsultointihenkistä apua pystyn kyllä antamaan. Että
Mulla oli niin pitkä ura tuossa toimitusjohtajana, että en nyt etsi mitään koko päivästä toimitusjohtajan paikkaa, että sellaiseen en ole ehkä kiinnostunut, mutta pystyn kyllä auttamaan tämmöisissä niin kuin ohjelmiston valinnat, ohjelmiston käyttöönotot, yleinen liiketoiminnan kehittäminen, taloushallinnon kehittäminen, rahoituksen hakeminen, tämän tyyppisissä asioissa mä pystyn kyllä auttamaan. Ja muuhun voi olla yhteydessä ja sitten jutellaan ja katsotaan, että keksitäänkö malli, millä voidaan tehdä yhdessä töitä. Laitetaan tuonne descriptioniin, blogiin, show notteihin, kontaktitietoja, joo, LinkedInistä ainakin löytyy, joo, ja sieltä voi viestiä laittaa. Kyllä, joo, ilman muuta. Hei, kiitos Matti, kun pääsit paikalle. Joo, kiitoksia. Tämä oli kyllä mielenkiintoinen keskustelu. Että, joo. Kiitos yleisöllekin, jaksatte tänne asti ja tsemppiä bisneksiin, ei kun seuraavaan kertaan. Moi moi! Moikka!